Kello on tasan 7.4. sunnuntaina. Tervetuloa uuden Nordder SEO-vlogin pariin. Se olisi nimittäin sunnuntaipäivä alkanut Kouvolassa, takas PTV-kymillä Vakkarimestakolla Empun kanssa Mummilassa, täällä meitsi kotihuudeilla. Ja se olisi vuorossa nyt 4x3 minuutin potkunyrkkeilysparri pitkään säkkiin, sen jälkeen jalkatreeni, sitten luvassa vähän fokusduunia vielä Mummilassa, ajetaan tänään vähän, varmaan normaaliin myöhemmin vasta takaisin Espooseen Empun kanssa, niin saa tehtyä tänään vielä kunnolla hommia Mummilassa, kun Emppu ja Mummi leikkii ja käydään sit läpi myöhemmin, mitä kaikkea jännää. Ensi viikko pitää sisällään 3 podcastia, isoja treenejä, iso Q1:n läpikäynti, talous, tulevaisuus, tiimi, iso viikko Nordersin luvassa, niin mä käyn tarkkaan meidän Q1:n luvut läpi, mihin Norders on menossa, ei ainoastaan loppuvuonna, mutta tarkasti ennen kesää vielä, mitä meille on luvassa, niin let's go! Okei, me jutellaanko hetki nyt tosta treenaamisesta sitten. Eli sunnuntai-treeni done. Se oli vähän pidempi sessio taas kuin normaaliin sanottu arkitreeni. Johtuen aika pitkälti nyt siitä, että mä samalla kuvasin, niin siinä menee aina pikkasen enemmän aikaa. Eli 2 tuntia, 800 kaloria taisi olla, ei 600 siinä oli. Mutta enemmän kuin normaalisti, mutta se nyt johtuu osittain siitä, että siinä meni vaan aikaakin niin paljon enemmän, niin kalorin kulutus on suurempi. Mä yritän tällä hetkellä treenaa joka päivä semihenkireikä, erittäin itse asiassa tärkeetä. Tällä hetkellä kova stressi Nordersin liiketoiminnan suhteen. Myynti ei ole siellä, missä sen pitäisi olla, siitä kohta lisää. Kate ei ole siellä, missä sen pitäisi olla, siitä kohta lisää. Paljon hyviä juttuja pöydällä, mutta ne on aika fundamentaaliset tekijät, jotta tämä business voi jatkuu ja meidän tiimi voi hyvin ja asiakkaat menestyy. Mutta that being said, nyt on tosi tärkeää, että mä saan treenattua paljon ja mä pyrin tosissaan treenaamaan joka päivä. Mun treeniohjelma on nyt tällä hetkellä noin about seuraavanlainen, aika joustava tällä hetkellä, pakko olla noiden duunien takia, himatilanteen takia, Empun arkeen. Totta kai suhteutetaan noita treenejä, matchataan niitä aikoja. Mutta lähtökohtaisesti mä pyrin aina treenaamaan heti aamusta. Mä tykkäisin tehdä salin aamusta. Nyt näyttää, että ensi viikosta tulee lämmin viikko, jolloin mä sit menisin pyörällä salille Elixiaan. Mä käyn yleensä Tapiolan Elixiassa, jos mä oon matkalla A-Gridille toimistolle Otaniemeen. Eli mä lähden polkee, riippuen, että mä Empun päivä kotiin. Joko sitten siinä 6 tai 8 heti kun mä vien Empun päiväkotiin, Elixiaan, Tapiolaan, ja sitten mä vedän siellä noin tunnin treeni. Mä teen 3
tavallaan perussaalitreeniä vuorotellen. Mulla on rinta- ja selkäpäivä, sit mulla on käsi- ja hartiapäivä ja sit mulla on jalkapäivä. Ja mä periaatteessa kierrätän niitä kolmea pienillä variaatioilla. Mä oon sitä mieltä, että mun kädet on vähän isommat kuin mun jalat, niin sit mä välillä skippaan käsipäiviä ja korvaan ne jalkapäivillä tai yhdistän vähän jalkatreeniä mun käsipäiviin. Et se on mulle aika sellainen tyypillinen treeni, mitä mä teen paljon. Niitä kolmea vuorotellen. Vatsat aina loppuu. Ja siinä menee noin tunti, jos mä oon pystynyt menemään pyörällä salille. Jos mä en mene pyörällä, sit mä yritän vähän soutaa ensin. Paitsi, jos mulla on sit illalla MMA-treenit. Mä pyrin käymään nyt 2 kertaa viikossa siellä MMA-treeneissä. Tiistaisin ja torstaisin. Ja keskiviikkosin vielä sit Eminin ja Reen kanssa aamuisin 300. Eli mä käyn loopilla pitskussa siellä MMA-ryhmässä. Siellä on sellainen 20-30 ehkä tyyppiä nuoria kundeja. Muutama mimmi. Mua aika paljon nuorempaa tuntuu olevan ehkä keski-ikä. Mutta se on tosi hyvä, että tiistaisin ja torstaisin hiki lentää, silmät tummuu. Se on pirun kova. Ja siellä todellakin pystyy kulunottaa kaikki duunijutut. Kun sitten taas salilla, siellä mä puran paljon duunijuttuja. Mä prosessoin paljon duunijuttuja, mä mietin paljon duunijuttuja. Mä saan paljon ideoita. Se on tavallaan Nordersin strategisen kehityksen kannalta se sali tosi tärkeä. Koska siellä mä tosissaan käsittelen niin paljon niitä juttuja. Mutta sitten loopilla, vapaaottelu, MMA-treeneissä, siellä kun unohtuu kaikki Nordeis-jutut, ja mulle se on tosi tärkeää. No sitten mä yritän kerran viikossa käydä juoksemassa, noin 20-kilsaisen lenkin. Talvisin mä juoksen kohti Nuuksioa, ihan sitä kevyen liikenteen väylää pitkin, mutta nyt mulle, että ensi viikon juoksussa mä pääsen takaisin sitten poluille, tai semmoisen metsätie, niin, mutta kun se on hiihtokäytös talvisin, ja kaikki tietää, jotka on joskus talvella juossu hiihtopolulla, niin mikä ei ole niin ilkeä kuin hiihtäjä, ei hiihtäjiä kohtaan, joten ei tulisi mieleenkään käydä juoksemassa silloin hiihtoreiteillä, kun hiihtokausi on päällä, mutta mulle, että nyt on salee kyllä hiihtoreitit sulanut pois, niin pääsee juoksemaan takaisin metsäreiteen. Edelleen kohti Nuuksioa, mä asun Länsi-Espoossa, niin siinä on erittäin näitä juoksutreenit mahdollisuudet. Ja sitten kerran viikossa mä yritän vetää crossfitin. Sen, jos katsoit mun vlogi 21, niin se oli siinä se treeni, jonka mä vedän. Se on mun oma kehittämä. Huomattavasti normisalitreeni rankempi, noin 1,5 tunnin sessio, minkä mä vedän. Eli mä yritän joka päivä treenaa. Ja silloin kun on vapaaottelutreenit, niin silloin mä yritän myös käydä salilla. Eli mulla olisi sitten 7-8 treeniä viikossa. Mutta se on nyt vähän vaihdellut. Pääsiäiseen tuli vähän synteiltyä. Joutui ottaa muutaman ihan hedonismilepopäivän. Ja sit jos aikaiset kalenterit painaa päälle, niin sit myös katsotaan niiden mukaan. Mutta semmonen about-treeni rytmi tällä hetkellä ja se on hyvä. Katsotaan nyt sitten, miten huhtikuun sen suhteen menee ja sitten jos toukokuussa 2 viikkoa losissa, mutta sielläkin tarkoitus kyllä hotellalla pitäisi olla hyvä sali, niin sitä ja losin upeisiin lenkkimaisemiin. Okei, siirrytäänkö seuraavaksi sunnuntai viettään loppuun ja ruvetaan puhua vähän enemmän bisnestä. Okay, I've been working like 3 jobs. Probably why I never see ya. Probably why I never have time for the fake friends. I won't be ya. Oh God, I've been running now. Up early when the sun is out. Not selling out my own soul, but those real ones they coming out. Oh look who's reaching out. Old friends wanna feature now. They don't work, so they need it free. Ooh, you reaching now from the west side of that old town, but there's no show. Still I go down to the open mic, show love to the real ones that know now. Some of y'all don't know now. In a couple months you gon' find out. Been blowing up from the underground, and they stepping on a landmine now. And he know it's my time now. Coming up, I'm on a climb now. Everybody claim they been ballin', but it's looking like they took a time out. Okay, I'm working on a Wednesday, then up again the next day. So-and-so is popping, man, I skip him like he leg day. Kick it like I'm Pele, I never care what they say. Put myself on Spotify, so every day my payday. That's right, I'm coming back like OJ, like a running back in his old days. Still rocking those OJs. My paychecks got a little bigger, but that don't change me or make me richer. Money come and the money go, but my guy's here when he's staying with you. Blowing up off the internet. All these haters need to introspect, cause they been hating while the rest love it. Man, I started going down their intellect, cause I've been a threat since day one. No money or bank funds, since y'all been saying you can do it better, but none of y'all ever made one. That realness don't feel this, but I've been sick, that illness. I've been ja fresh, tervetuloa sitten takaisin A-Gridille. Kello on nyt maanantaina 8.4.12.10.
Emin ja Rei lähti just lounaalle. Ekaa kertaa kuulin, että alakerran Faktorissa oli kuulemma jotain niin nästin näköistä, et ei edes pysty. Joten jätkät lähtikö hänet tonne Otaniemen Fättiin syömään. Ja Sonia ja Nipa myös täällä, ne taitaa vetää pitkää heidän tiimin, eli Demandgen tiimin möötteä tossa yhteistilassa. Joten mä ajattelin, että pureudutaan. Me nyt hetkeksi eka näen niin kvartaali ykkösen, kuu ykkösen, eli tammi, helmi, maaliskuu 2024 lukuihin, ennen kuin mä menen sit vähän syvemmälle siihen, että mitkä on nyt nimenomaan fokuksessa, mitkä on prioriteetit, mitä muutoksia tulee tapahtuu, mitä pitää tapahtua, niin katsotaan aika vähän kattotaso. Eli mulla on tässä auki Nordersin Netvisori, eli meidän taloushallinto-ohjelmisto, ja kattotason numerot meiltä Q1:ltä. Eli meidän liikevaihto Q1, tammihelmi, maaliskuu, vuoden ekat kolme kuukautta, 157 667,90 €. Ja antaen vähän suuntaa, sama aika viime vuonna ensimmäistä kolme kuukautta meidän liikevaihto oli 75 tonnia, vähän alle 74 392 €. Eli liikevaihto on yli tuplaantunut viime vuoden vastaavaan ajanjaksoon verrattuna. Eli kasvua liikevaihdon valossa on tapahtunut siis huimasti, yli tuplasti kasvettu. Eli yli tuplasti on enemmän lähtenyt laskuja ulos. Tosi hieno homma, näkyy arjessa, näkyy työmäärässä. Meillä on enemmän asiakkaita, meillä on isompia asiakkaita siinä puolessa. Ollaan tosi hyvässä vauhdissa. Mutta kun sitä katsoisit meidän tavoitteita vasten, eli me pyritään nyt tänä vuonna pääsemään siihen 1 000 000 € liikevaihtoon, 1 000 000 € myyntiin. Viime vuonna me oltiin 600 tonnissa, niin silloin jos me haluttais olla 1 000 000 vauhdissa, niin joka kuukausi meidän pitäisi myydä 83 000 ja vähän yli, jotta olisi sitten 12 kertaa 83 000 vähän yli, olisi sitten se miltsi. Eli nyt me ollaan siinä noin reilus 50 tonnissa per kuukausi myynti ollut. Nyt tää on vähän heitellyt silleen, meillä oli tammikuu, oli heikko, vähän yli 40 kiloa, helmikuu taas tosi hyvä, yli 60 kiloa, ja nyt sitten maaliskuussa myynti tipahti tuohon 50 kiloa vähän reilu. Maaliskuun myynti oli 51 816,76 €. Eli vuosi alkoi hyvin kasvujohtoisesti kohti sitä 1 000 000 vauhtia, ja nyt sitten maaliskuussa meille tuli paha droppi. No mutta toi myynti on nyt yksi juttu, se on meillä edelleen tavoitteessa, ja se on nyt mun mielestä edelleen se prio ykkönen, ja mä kerron kohta miksi. Toi myynti on meillä prio ykkönen, nyt Rein ja mun Tomin, meidän myyntitiimin, koko tiimi, meidän pitää saada enemmän kauppaa klousattua, meidän pitää saada enemmän uusia asiakkaita kasvatettua vanhoja, me tarvitaan enemmän myyntiä. Tää koneisto on nyt suunniteltu niin, tää tiimi on nyt rakennettu niin, että me tarvitaan enemmän kauppaa, jotta me voidaan kasvaa yrityksenä sellaiseksi, joka me halutaan olla, jotta me voidaan palkita itseämme sillä tasolla, jolla me halutaan palkita, jotta me voidaan kasvaa, jatkaa sitä kasvua Suomessa ja joku päivä ulkomaille, niin kuin me halutaan, niin me tarvitaan nyt lisää kauppaa. Eli se on nyt ensisijainen prioriteetti, että me saadaan toi myynti kasvatettua tuosta nyt tällä hetkellä 50 kilos kuukaudessa nyt ensin siihen 83 tonniin, jotta me tiedetään, että me pystytään olemaan siinä 1 000 000 vauhdissa. Ja nythän meillä on aika paljon kirittävää loppuvuoteen, koska mä edelleen pidän tavoitteena, että me saavutetaan se 1 000 000 € liikevaihto tänä vuonna. Joten meidän pitäisi päästä 90 kilon kuukausiin, 100 kilon kuukausiin loppuvuonna, jo loppukeväästä mielellään ja syksyllä. Sitten pitää yllä hyvää myynnin vauhtia. Mutta se on yksi kyllä kohta lisää, miten sitä sitten tapahtuu. Mutta toi toinen ja nyt tällä hetkellä tälle yrittäjälle, tälle toimarille sitä eniten stressiä kuitenkin aiheuttava tekijä on toi meidän kate. Eli paljon myynnin jälkeen jää kassaan rahaa, kun miinustetaan meidän kulut. Niin me ollaan tällä hetkellä tänä vuonna -10 000, itse asiassa -10 400 €. Eli 10 400 € pakkasella, eli me ollaan tehty tähän mennessä ensimmäisen kolmen kuukauden aikana vähän reilu 10 tonni tappioa. Meillä on vielä ihan hyvä kassatilanne, tai ihan ok kassatilanne, me aloitettiin vuosi ihan terveellä kassalla, joten tää hetki kestää tän, mutta kovin montaa tällaista kuukautta meidän kuitenkin pian kasvuyritys ei tule kestämään, joten toi myös nyt pitää korjata tosi nopeasti. Me ollaan tietoisesti nyt investoitu.
myyntiin ja markkinointiin, koska meidän ensisijainen tavoite oli nostaa se meidän liikevaihto sieltä 600 kilosta sinne miljoonaan, joten me tiedettiin, että meidän pitää silloin tehdä myynnin ja markkinoinnin osalta asioita eri tavalla. Meillä on nyt Rei vetäis myyntiä, meillä on Aleksi tekemässä buukkausta, meillä on Sonia Issakainen Portugalissa hallitsemassa meidän sosiaalisen median kanavia ja rakentamassa mun henkilöbrändiä kaikissa kanavissa. Emin on rakentanut meille maksetun mainonnan ihan uudet kuviot ja mallit, Metaan, me ollaan testattu LinkedIn, me ollaan testattu Google, me ollaan investoitunut paljon myyntiä ja markkinointiin. Ja se on jotain, mitä mä en halua lopettaa. Se ei myöskään ole kovinkaan vielä isoa. Joku voisi jopa sanoa, että meidän pitäisi investoida vielä enemmän. Mutta mä haluan, koska me tulorahoitteisesti, että meidän bisnestä kuitenkin rakennetaan. Meillä ei ole siis sijoittajia tässä taustalla. Meillä ei ole isoa kassaa taustalla. Meillä ei ole rikkaita perheitä tässä taustalla. Joten me ihan omilla rahoilla tässä leikitään koko ajan. Ja pienellä kassalla leikitään koko ajan. Niin meidän pitää pystyä tekemään katteellista tulosta joka kuukausi. Eli meidän pitää pystyä myymään enemmän, kun me tuhlataan. Ja sitten investoida sitä välijäävää katetta sen myynnin ja markkinoinnin kautta siihen vielä suurempaan sit kasvuun, jotta me päästään nyt ensisijaisesti seuraavaksi sen miljoonan vauhtiin. Ja nyt me ei siis olla siinä, me ollaan tehty 10 tonnia, 10 400 euroa pakkasta tämän vuoden aikana. Anteeksi, eli nyt me ei olla siinä, me ollaan tehty 10 400 euroa pakkasta maaliskuun aikana ja koko vuodelta me ollaan nyt 2 600 euroa pakkasella. Mä en ole ihan varma sanoa, että mun on äsken väärinpäin, mutta elikkä tästä näin episodista tarkistettuna. Maaliskuus miinus 10 400 euroa pakkasella tappiollista toiminta ja tilikauden alusta eli vuosi maaliskuun loppuun mennessä miinus 2548 euroa tappiollista. Eli ei ihan hirveesti, mutta kuitenkin tarkoitus olisi katetavoitteena meillä on olla 10% katteessa, eli jos me tehtäis 1 000 000 euron liikevaihto, niin tavoite olisi, että me tehtäis 100 000 kate, ja nyt me ollaan vielä kauempana siitä, kun me ollaan sitten meidän liikevaihtotavoitteessa. Mutta nämä numerot on kuitenkin suhteellisen pieniä vielä, ja antaa tuohon kontekstiin, niin esimerkiksi nyt meillä on aika tyypillinen uusi asiakas, saattaa tulla sisään noin 10 000 uudella kaupalla. Eli nyt ihan vaikka maaliskuussa, kun me oltaisiin saatu yksi asiakas enemmän tai kaksi asiakasta enemmän, jos se lasku olisi jaettu 2 kuukauteen, niin me oltaisiin oltukin sitten jo plus minus nollassa. Ja yrittäjän toimarin stressitila olisi hyvin erilainen. Eli tämä on tavallaan hyvin pienestä kiinni. Kun me saadaan vähän enemmän myyntiin, niin tuo kateongelma ratkee aika nopeasti. Edelleen mä sanoin, että noin myynnin ja markkinoinnin investoinnit on tosi maltillisia, mä pidän niistä kiinni, ne on tarpeellisia. Muut liiketoiminnan kulut, meidän palkkakulut ja kaikki edustuskulut, hallintopalvelukulut, kone- ja kalustukulut, toimitilakulut, vapaaehtoiset henkilöstökulut, kaikki muut tämmöiset kulurivit, joita täällä kuluissa on, niin ne on tosi maltillisia, tosi pieniä. Joten niistä meillä ei ole ihan hirveästi säästettävään. Me tehdään paljon freelancereiden kanssa hommia, eli Nordessa on tällä hetkellä noin 12 aktiivista tekijää meidän tiimissä, joista meistä 4, minä, Sonia, Emin ja Nipa ollaan palkollisia. Eli noin kahdeksan aktiivista, vähän riippuen miten laskee, 7-9 henkeä, niin tekee sit yrittäjänä freelancer, eli laskuttaa Nordessia tekemistä palveluista. Ja nämä on meille sit silleen suhteellisen riskittömiä, että he laskuttaa lähtökohtaisesti ainoastaan tehdystä asiakastyöstä, laskutetusta asiakastyöstä. Nyt vaan täytyy sitten panostaa ja keskittyä siihen, että se on varmasti vielä vähän parempi katteellista. Eli se lasku, jonka nämä freelancerit laittaa, niin lähtee sitten terveesti isompana sille asiakkaalle, jotta meille jää se terve kate, joka mahdollistaa tämän kasvun jatkossa. Muut tämmöiset kulut, mitä meidän menee sitten näiden palveluiden tuottamiseen, kuten erilaiset lisenssit, no oikeastaan lisenssit eri työkaluihin ja mainosbudjetit, niin nekin meidän pitää vaan pitää sitten ekstra tarkkaa huolta, että niissä on myös pien terve kate ja ne varmasti laskutetaan asiakkaalle, että ne ei jää tavallaan sitten meille meidän katteesta vähennettäviksi riveiksi, jotta me voidaan toteuttaa sitä palvelua, vaan meidän pitää pystyä rakentamaan erilaiset ulkopuoliset kulut, kuten just työkalujen lisenssit, mainoskulut, niin että ne on meille sitten tervettä tekemistä. Mutta summa summarum, lisää myyntiä, fokusta noihin kuluihin, jotta saadaan myynnistä varmasti katteellista, jotta me voidaan investoida vielä enemmän markkinointiin ja myyntiin. Ja ennen kaikkea mä en halua olla samassa stressissä, missä me oltiin
viime keväänä ja viime syksynä, se oli ihan helvetillistä aikaa, että ei ollut kassasrahaa, eikä pystytty maksamaan laskuja, eikä pystytty pahimmillaan maksamaan palkkoja. Silloin me tehtiin kaikki omien firmojen kautta, mutta kun me ei pystytty maksamaan itsellemme niitä laskuja meidän omille firmoille, niin sitten kukaan ei, se oli ihan helvettiä. Eli taloudellinen turva on kyllä mulla vielä sellainen tosi vahva prioriteetti. Mä huomaan, että mun stressitasot, vanhat pahat muistut tulee heti mieleen, kun mä näin, että nyt oli miinus, iso miinus kuukausi toi maaliskuu, ja sen mä haluan korjata ihan ensitöikseni huhtikuussa varmistaa, että me tehdään hyvä katteellinen kuukausi. Ja myynti ylös, kate ylös, terve kassa, ja jatketaan kasvun tielle. Seuraavaksi päivä jatkuu vähän niin, että kun Reijaimin tulee takaisin, me kuvataan Reijan kanssa tästä vähän uutta kontenttia markkinointiin. Pidetään se pyörä pyörimässä, se koneisto käynnissä. Sitten meillä on Eminin kanssa tänään kävely one-to-one tapaaminen. Mä kuuntelin erittäin väkevän kirjan, tästä on ollut paljon höpinää ja hypeä, sellainen kuin Radical Candor, Kim Scottin kirjoittama ex-Apple, ex-Google, HR-henkilö, niin johtamisesta, yrityskulttuurista, tosi tosi hyvä kirja. Ja siellä oli erittäin mun mielestä siisti vinkki, että tekisi tämmöisistä one-to-one tapaamisista, palautekeskusteluista, urakeskusteluista, tekisikin niistä kävelytapaamisia, niin mä oon nyt buukannut Eminin, Sonen ja Nipan kanssa, kaiken kanssa niistä kävelytapaamista. Tänään on aivan upea kevätpäivä, aurinko paistaa plus 11 täällä Otaniemessä, niin me mennään Eminin kanssa tänään kävelee. Sen tavoite on, että mä saisin vähän negatiivista, rakentavaa kritiikkiä Eminiltä ja juteltaisiin sitten meidän yhteisistä ja omista tavoitteista ja haaveista sekä Nordelsin suhteen että muuten, jotta me voidaan tuoda meidän sitten vielä tekeminen yhteen niin, että me mahdollistetaan meidän omien unelmien tavoittelu ja yhteisten sitten päämäärien saavuttaminen sitä kautta myös. Niin se on kohta. Ja siinä se sitten taas rupeekin olemaan viikko käynnissä. Jatketaan kohta sitten vielä noiden tarkempien lukujen parissa, niin jutellaan vähän enemmän siitä, että miten me laitetaan toi myynti rokkaamaan ja kate kuntoon. Sain puhuttua itseni pois tästä sisällöntuotantosessiosta, jotenkin tuonne sohvalle päätynyt Rei ja Sonia. Hei. Puhumaan kevät 2024 B2B-uusasiakashankinnan kuumista aiheista, joten mä saan olla nyt kameran takana, kun tää kontentti luodaan ja ainoa, joka tekee jotain oikeita duunia, on Emin. Sano Emin moi. Sup. Let's go. Peace. Okay, I've been working like three jobs. Probably why I never see ya. Probably why I never have time for the fake friends. I won't be ya. Oh God, I've been running now. Up early when the sun is out. Not selling out my own soul, but those real ones they coming out. Oh look who's reaching out. Old friends wanna feature now. They don't work, so they need it free. Ooh, you reaching now from the west side of that old town, but there's no show. Still I go down to the open mic, show love to the real ones that know now. Some of y'all don't know now. In a couple months you gon' find out. Been blowing up from the underground. Grinder, they stepping on a landmine now. And he know it's my time now. Coming up, I'm on a climb now. Everybody claim they been bottom, but it's looking like they took a time out. Okay, I'm working on a Wednesday, then up again the next day. So-and-so is popping, man, I skip him like he leg day. Kick it like I'm Pele, I never care what they say. Put myself on Spotify, so every day my payday. That's right, I'm coming back like OJ, like a running back in his old days. Still rocking those OJs. My paychecks got a little bigger, but that don't change me or make me richer. Money coming, the money go, but my guy's here when he's staying with ya. Blowing up off the internet. All these haters need to introspect, cause they been hating while the rest love it. Man, I started going down their intellect, cause I've been viikko on siirtynyt tiistaille, kello on 8.36. 9.4. tiistaina. Ja käydään nopeasti läpi vielä seuraavien päivien action pointit ennen kuin vedetään vlogin loppuun vähän keskustelua siitä, tai siis mä keskustelen siitä, että miten me nyt aiotaan meidän myyntiä Nordelsilla kasvattaa kohti meidän tavoitteita, jotta me ollaan meidän tavoitteissa. Tänään vein Empun aamulla päiväkotiin, ei aamusalia tänään, mutta illalla on sitten loopilla tuplatreeni, Muay Thai, tekniikkaa 6:30-7 ja sen jälkeen vielä MMA tekniikkaa 6:30-7. Näin se ilta taitaa mennä, joo, sieltä sit himaa. Eli pitkä päivä taas luvassa, nää tiistaat on huikeita päiviä kyllä, mutta tänään jo skippasin nyt aamusaliin, mä luulen, että se on ihan ok ton illan
rankan, varmasti rankan luvassa olevan session kanssa. Mutta kohta nyt tulee Samppa Vilkuna, Supersonin perustaja, toimitusjohtaja, podcast-vieraaksi. Ja Samppa on ehdottomasti nyt kokeneimpia luovan markkinointialan kavereita, ketä mä tunnen ja ketä on tänne podcast-sohvalle saapunut. Joten se on tosi siistiä, se on vähän jännää, kuten on aikaisemmissa vlogeissa maininnut, niin aika usein nämä podcast-vieraat on ollut joko mun jo läheisiä tuttavia kavereita bisnesympyröistä, tai sitten ne on ollut mun ikäisiä kaltaisia tyyppejä, joten se keskustelu on aika luontevaa ja sellaista tuttavallista. Samppa on kokeneempi, ansioitunut kaveri, ekstra kiireinen varmasti, niin tosi siistiä, että Samppa tulee tänne vieraaksi. Mä pyysin Samppaa, vastas nopeasti, että mielellään tulee. Ja saattaa olla viimeisiä podcasteja, mitä tehdään tässä Agrid-toimistossa ennen meidän 26. päivä 4. muuttoa. Mutta se on siisti vähän fokusduuni ennen sitä. Meillä on Sales Weekli tänään, koska mä oon huomisen sitten Tampereella kuvaamassa Vincityllä podcastia. Vincityllä normaalisti Kaliforniasta käsin toimintoja johtavan Anssi Kuutin kanssa kansainvälistymisestä nimenomaan Kaliforniaan ja palvelukokemuksen merkityksestä, tiimien ja asiakkaiden oikein synkronisoinnin merkityksestä. Se tulee tosi siistiä ja pitkästä aikaa vähän tuommoista PK-seudun ulkopuolella oleva actionia, jos ei lasketa Kouvolan mummilla reissu, niin se on tosi kiva. Tänään Samppa Vilkuna Supersonic Podcastissa, huomenna Anssi Kuutti Vincityltä, nauhoitus Vincityllä. En ole muuten itse asiassa yhtään miettinyt vielä millä gearilla mä menen sinne, mutta eiköhän se tästä setvinny. Loppuviikko tää workshoppeja. Meillä on Q1-talouspalaveri, nyt se onkin hyvin ajankohtainen myös tämän vlogin kanssa, kun puhutaan tuosta Nordnetsin taloudesta, myynnistä, katteesta tarkemmin. Meidän tilitoimisto Konttor tulee tänne, samoin isäni Kari Antero Kouvolasta tänne Otakaareen, Otaniemeen. Meillä on täällä 2,5 tunnin sessio varattuna, me käydään Q1 läpi ja käydään läpi sitten numerot Q2, Q3, Q4. Eli loppuvuodelle. Ja täytyy kyllä sanoa, että olen tosi onnellinen nyt, että on tiimi mukana, jonka kanssa näitä asioita puidaan, viedään eteenpäin. Mä en koe, että mä oon niin yksin enää tämän Nordnetsin talouden johtamisen kanssa. Ja nyt taas, vaikka toi maaliskuu oli vaikea, vaikka vuosi on nyt alkanut meille tappiollisesti, niin mä koen, että me herätään nyt tosi hyvään aikaan, me reagoidaan nyt oikein ja se mahdollistaa meille sen, että me tullaan vielä itse asiassa pääsemään meidän tavoitteisiin tänä vuonna. No mut miten me käytännössä sit tullaan kasvattamaan meidän myyntiin, pääsemään meidän myynnillisiin tavoitteisiin? Katsotaan vaikka ensi vlogissa vähän sitä katetta, jos se sua kiinnostaa, niin laita kommentteihin, me mielellään juttelen siitä enemmän. Mut nyt meidän ensisijainen prioriteetti on kasvattaa meidän myyntiä. Ja meillä on siitä Nordnetsillä tosi hyvä tilanne, että me ollaan huomattu, että meidän NS-pito, eli asiakkaiden pysyvyys, niin on tosi hyvä. Eli me, kun saadaan asiakas sisään, kun me saadaan uusi PK, pieni tai keskisuuri suomalainen yritys meidän asiakkaaksi ostamaan meiltä markkinoinnin ja myynnin palveluita, niin me ei hirmu helposti menetetä niitä. Tämä on varmaan semityypillistä meidän toimialalle, eli markkinointitoimistoille. Markkinointitoimiston vaihtamisessa on jonkin verran kitka. Eli se ei ole kovin kivaa vaihtaa markkinointitoimistossa. Lähtökohtaisesti, kun sä otat markkinointitoimiston kumppaniksi, sä mielellään pitäisit sen, koska se saa usein pääsyn sun erilaisiin järjestelmiin ja alustoihin, kuten Google ja Facebook-tileihin, sun verkkosivuihin. Sä rupeat briefaan niitä sun brändistä, sun identiteetistä, sun kulttuurista. Se yhteys rupeaa muodostumaan. Se on hyvin läheistä palvelua ja se markkinointitoimistokumppani on hyvin syvällä. Aika nopeastikin sun ydinliiketoiminnassa, sun henkilöstössä, jne. Ne markkinointitoimisto ei ole lähtökohtaisesti ihan helppo vaihtaa. Ja se on tietysti meillä tässä toimialassa meidän tukena, mutta kyllä mä koen myös, että meille ollut nyt tosi suuri transformaatio meidän asiakasonnistumisessa on se, että me ollaan ruvettu mittaamaan sitä onnistumista. Niin naivilta ja hassulta se kuulostaakin, mutta että me puhutaan tuloksista, me puhutaan konkreettisesta liikevaihdon kasvusta, konkreettisesta myyntiputken, eli coolisti sanottuna pipelinein kasvusta meidän asiakkaiden kanssa, niin tämä on jo itsessään mahdollistanut meille sen, että me integroidutaan vahvemmin niihin meidän asiakkuuksiin. Eli
pitkän kaavan kautta tyylilleni uskollisena, meille on nyt vaan tärkeää, että me saadaan niitä asiakkaita sisään. Koska sit me pystytään kasvattamaan niitä asiakkaita, kun me ollaan saatu ne sisään. No tärkeänä sivuhuomiona siinä on se, että me halutaan silti oikeanlaisia asiakkaita sisään. Me halutaan asiakkaita, jotka on tarpeeksi isoja. Eli me ei olla tällä hetkellä Nordersin ihan kiinnostuneista mikroyrityksistä, eli yhden tai kahden hengen yrityksistä. Mielellään on jo yli 2 henkeä, ei tarvitse sen isompi, mutta mielellään tyypillisesti on yli 2 henkisiä yrityksiä. Niillä on jo olemassa olevaa liiketoimintaa, tai sitten on selkeästi rahoitus rakentaa uutta liiketoimintaa. Eli se voi olla startup, jolla ei ole vielä ehkä product market fittiin, niillä ei ole vielä palvelumarkkinoilla, miten ne myis, mutta niillä on sitten rahoitus sen taustalla, mahdollisuus ja selkeät tavoitteet, miten ne lähtee sitä markkinasemaa rakentamaan. Tai sitten on jo olemassa oleva tuote tai palvelu, jota yritys myy markkinoille. Nämä meidän asiakkaat on aika usein yrittäjä- tai toimitusjohtajavetoisia, founder-vetoisia, eli siellä on vahvat johtohahmot, ehkä osittain sen takia, että ne on yrityksen alkuisen pieniä. Ja niillä on usein jonkinnäköinen myynninjohtaja tai myynnin ja markkinoinnin johtaja, mutta ei välttämättä vielä omaa myynnin ja markkinoinnin tiimiä, tai jos on, niin se on vielä aika pieni. Jolloin me ollaan sitten kumppanina hyvin läheinen heille. Meidän asiakkaat on tyypillisesti Suomessa tällä hetkellä vielä, nyt me alkaa tuo Viron kampanja, katsotaan miten me Kaliforniasta tuon tullessa, ne kansainvälisesti meidän hirveästi kiinnostaa, mutta tällä hetkellä meidän tyypilliset asiakkaat on Suomesta, ympäri Suomea. Ja niiden liikevaihto on usein jossain 500 tonnin ja 20 miljoonan välissä, ellei ne ole startuppeja tosissaan ja ne vasta aloittaa sit sitä markkinoiden lanseeraumistaan. Headcountti tosissaan, eli henkilöstömäärä yli 2 henkeä, 5 ja 50 välillä tyypillistä. Eli kun me tunnistetaan, että asiakas on suurin piirtein näiden parametrien sisällä, jolloin me ollaan hyvin kiinnostuneet saamaan se asiakkaaksi tavallaan keinolla millä hyvänsä, hinnalla millä hyvänsä, jotta me päästään aloittaa se yhteistyö ja sitten tulosten osoittamana me pystytään kasvattamaan sitä kumppanuutta, eli sitä asiakkuutta, koska me tarjotaan Nordersille tosi monipuolisesti eri markkinoinnin palveluja. Me tarjotaan kaikkea liidigeneroinnista, videotuotantoon, podcasteihin, verkkosivuihin, sosiaalisen median hallintaan, Google-mainontaan, koko hela hoito, ja me pystytään sitten yhdistelemään näitä eri palveluita tuloksellisesti sen tavallaan yhden päätavoitteen eli liikevaihdon kasvun alle. Et se on se, mistä me Nordersissa pyritään puhumaan. Me halutaan kasvattaa sun liikevaihtoa, me halutaan kasvattaa sun liiketoimintaa, jolloin me sitten yhdistetään näitä eri palveluita siihen, jotta asiakas pääsee, yritys pääsee niin omiin tavoitteisiinsa. Eli se on meidän kasvustrategia. Me tyypillisesti mennään meidän liidigeneroinnin palvelulla sisään. Se tällä hetkellä tuntuu resonoivan, eli meidän kylmäsähköpostipalvelulla. Se on se tyypillisesti, millä me mennään sisään. Ja miten me näihin asiakkaisiin sitten mennään sisään, niin siihen me käytetään, no ihanasti voin sen sanoa, että meidän omaa lääkettä, eli tätä samaa myynnin ja markkinoinnin yhdistävää liidigeneroinnin koneistoa. Eli me kontaktoidaan tätä meidän rajattua unelmakohderyhmää Sonjan tiimin johdolla automatisoiduilla sähköpostikampanjoilla. Sitten meillä on Aleksi, joka kannattaa tsekkaa toissa vlogista, erittäin kova, koht 20 vasta nuori myyjäkundi, mutta erittäin kova jätkä. Niin Aleksi soittaa sitten perään tätä meidän kohderyhmää, jotka on vastaanottanut sen meidän kampanjan sähköpostilla, jotka on tietoisia meidän brändistä. Rei ja Tomi tapaa niitä, esitellään valmiiksi tuotteistettui, kivasti kuitenkin pikkasen meidän kohderyhmälle just räätälöityi eri tapoja lähteä liikenteeseen niiden myynnin ja markkinoinnin kehityksen kanssa, niiden liikevaihdon, liiketoiminnan kehityksen kanssa myynnin ja markkinoinnin keinoin. Ja me pyritään sitten mahdollisimman nopeasti, yleensä noin 30 päivän sisään, saamaan päätös aikaiseksi. Eli kohdennettu kampanja sähköpostilla, puhelinsoitto perään, sitten me ajetaan myös sit eri sosiaalisen median kanavissa tälle samalle kohderyhmälle mainontaa, jonka tarkoitus on sitten tavallaan vahvistaa sitä bränditunnettuutta, ohjata eteenpäin siinä ostopolulla. Rei, Tomi tapaa edelleen. Perinteiset tapaamiset on aika paljon etänä tänä päivänä, jotta me ymmärretään vielä se asiakkaan ongelma paremmin. Pystytään kertomaan meidän ratkaisusta vähän tarkemmin. Tarjous, follow-upit, nurturointi ja yritetään saada kauppaa sisään. Jos tämä prosessi kiinnostaa enää, niin kannattaa tsiikaa Nordersin LinkedIn ja YouTube, LinkedIn tai YouTube, tileiltä löytyy sama, missä me Rein kanssa käydään koko prosessi läpi ihan viimeisiä videoita, miten Nordes 3X, meidän omat laadukkaat liidit 2 kuukaudessa niminen video. Siinä me käydään Rein kanssa tämä koko prosessi tosi tarkkaan läpi, jos se kiinnostaa, niin kannattaa tsiikaa se. Alright, Emin hyppäsi just tänne kanssa, nyt vähän aikaa sitten hommia.
sit podcast-setti kasaa Samppaa varten. Tulee siisti makea podcast tänään, niin sitä kohti. Let's wrap this shit up. Kiitti taas tosi paljon, kun katoit vlogia numero 22. Sanonko joka vlogissa? Sanon. En olisi uskonut, miten kauan tätä on jatkunut. Tosi siistii, että katsoit taas tähän asti. Jos sulla on aikaisempia vlogeja katsomatta, niin suosittelen sille niistä. Saat vielä paremman käsityksen siitä, mikä Norders on, minkälaista on olla Nordersin toimitusjohtajana, yrittäjänä, minkälaista on olla luovan markkinointitoimiston yrittäjänä, liidaajana. Ja kohta Samppa Vilkuna saapuu tänne podcastiin. Mä ajattelin lopettaa tämän podcastin vielä kerran tämän meidän podcast setupin esittelemiseen. Norders podcast löytyy YouTubesta, Spotifysta, Apple podcastista ja Android, onko se Google podcastista, nimellä Norders podcast. Ja se on ollut nyt hienon vastaanotettu, on tullut tosi siistiä palautetta, se on ollut tosi makea tehdä, ollut upeita vieraita, upeat palautetta. Ja yksi iso syy, että se on onnistunut niin hyvin, että tehdään kaikki jaksot tällä meidän Norders sohvalla, meidän A-Gridin toimistolla. Ja tää rupee nyt tosissaan olemaan varmaan vikoja podcasteja, mitä täällä kuvataan ennen meidän 26.4. muuttoa. Joten kun kaikki podcastit tehdään tällä samalla setupilla, ja sitä on kehuttu, se on sanonut hyvää palautetta, niin mä ajattelin, että voi olla kiinnostavaa käydä läpi, miten tää kuvataan. Hyvän videon salaisuus kameran lisäksi on paljon valossa. Jos sä oot videotuotantodikkari, niin tän sä tiesit. Jos et, niin nyt tiedät. Jos mä käännän tosta noin. Meillä on päävalona täällä Amaran 200 valo. Jykevä valo. Se on meillä yleensä 42% tehokkuudelta. Eli teho löytyy. Sitten me ollaan tosissaan A-Gridille. Me ei pystytä noita valoja katkaisemaan, niin meillä on tommoset tummennus käännettävät pehmeät pellit, niin me saadaan noi valot tosta kontrolliin, eli kiinni. Ja sit meillä on, tulee tänne vieraiden taakse sohvalle, tulee tommonen putkivalo. Tää oli Godoxin putkivalo. Mä muista, mikä kohan malli tää oli. Ei siellä montaa ollut. Godoxin tällainen putkivalo. Kamerana tää on kakkoskamerana, mikä mulla on nyt kädessä, niin tää osoittaa sit aina suoraan sitä vierasta. Tää on Sony ZV-1. Täällä mä kuvaan pitkälti mun vlogit koko ajan. Pääkamerana, mikä myös nauhoittaa sit audion, on sit järeempi järkkäri Sonyn A7C. Se on hieno kaunis laite. Tamronin 28-75mm linssi. Hoitaa linssin osuuden tuossa. Roden Wireless Go 2 mikrofonit, siellä on vastaanotin, ja tässä sitten itse mikit, jotka tulee vieraille. Ei sellainen podcast setappi. Tällä ollaan Norders podcastin kaikki nyt 9, tätä kuvat tässä 9 ulkona olevaa jaksoa tehty, eikä oo mitään tällä hetkellä näköpiirejä, että kalusto rupeaisi vaihtumaan, vahva suositus tälle. Katsotaan nyt sitten, miten muutto, aiheuttaako se jotain kalustotarpeita tai uusia ideoita sen suhteen. Mutta täällä ollaan menty, ja tästä rupeaa olemaan. Oli kiva puhua Nordersin tuloksista, numeroista, meidän haasteista, niiden valossa, katteessa, myynnissä. Laita kommenttia tai suoraan mulle palautetta tulemaan, miltä se susta tuntuu. Haluatko kuulla lisää nimenomaan pinnan alla olevia juttuja, mitä Nordersin yrityksessä tapahtuu, vai haluatko nähdä enemmän yrittäjän elämää, minkälaista on olla yrittäjänä tässä, mitä muuta mä teen kuin Nordersin lukuja. Kiitti tosi paljon, supermakeeta, että oot messissä tällä matkalla. Nähdään seuraavassa. Peace!